Oletko sinä? Käytti poika, vai paha poika? Mä en näe enää, onko mulla? Oh my god! Eiks Foxi sulkenut sen ovensa? Millä räkkä? Ois pitänyt mulla taistua sen ajan pari sekuntia. Ne tuli samaan aikaan, koska Bani hoijasi meitsiä. Ja kumpi tuo eka? Okei, sinä tuli eka. Mä laskin väärin. Freddy. Okei, se ei ollut Freddy Fuzz. Oh my god! Odota nyt, Foxy. Ai, joko! Ei. Oh my, se tuli mun naamalle. Mitä mä nyt tein väärin?